Toinen korintolaiskirja, 5. luku 16-17 jakeet. Luetaan täältä, mitä Raamattu sanoo. Onko kellään Raamattu? En ainakin kännykässä, jos ostaa, mutta kyllä mä luen sen joka tapauksessa täältä. Eli täällä sanotaan sillain. Niinpä emme enää tunne ketään lihan mukaan, jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Jos joku on siis Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kaadannut, uusi on tullut tilalle. Eli kuinka moni täällä on Kristuksessa? Ja ei haittaa mitään, vaikka joku ei olisikaan. Tänä iltana on mahdollisuus tän illan jälkeen olla Kristuksessa. Eli kun ihminen on uudesti syntynyt ja ollaan tultu uskoon, niin me ollaan uusi luomus, Raamattu sanoo sillain. Vanha on kadonnut. Kaikki vanha on pois ja uusi on sijaan tullut. Ja mikä on mahtavaa siinä, että Jumala ei muista meidän syntejä enää. Eikö ole, Jumala on lyhyt muisti, eikö ole lopuksi? Ja se Raamattu sanoo hebrealaiskirjaa sillä, että kun me tullaan uskoon, kun me ollaan tuotu uskoon, kun uusi liitto, niin Jumala ei meidän syntejä enää muista. Eikö se ole ihme? Vaikka itse, sä muistat itse, se on synnit varmaan, mitä sä oot tehnyt. Mäkin muistan kaikki itse asiassa. Tai en kaikki, mutta osan ainakin. Niin Jumala ei muista. Mutta eihän se tarkoita tietystikään sitä, että Jumala olisi niin huono muisti, että hän ei muista meidän syntiä. Se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä vaan, että ne on pyyhitty kaikki pois. Amen. Ja niitä ei ole enää Jumalan kirjoissa meidän syntiä. Kun me ollaan uudesti synnytty ja me ollaan uusi luomus, niin sitten Jumala edes niitä ei ole. Vaikka ihmisen edes voisi olla, Jumala edessä ei ole. Mutta sitten jos Jumala edessä ei ollut, niin eihän meikä edessä saa olla sitten niitä. Eihän niitä kannata miettiä eikä ajatella yhtään. Eihän ole minkäännäköistä merkitystä, kun on tullut uskoon. Siis sä oot ihan uusi luomus, ihan sama, mitä sä olisit tehnyt aikaisemmin. Vaikka sä olisit tappunut jonkun tai tehnyt mitä tahansa, ryöstänyt pankin tai mitä tahansa, sillä ei ole mitään merkitystä. Niin kuin tässä juteltiin vähän tämänkin veljen kanssa ja tämän toisen kysyi Meksikosta, niin kartelleista sieltä, huumekartelleista, niitäkin tulee uskoa siellä. Aina silloin tällöin kuulee todistuksen, joku oli kartellissa. Me oltiin yhden seurakunnassa kerran, siis se oli pari vuotta saarnaamassa, niin siellä oli yksi veli, joka oli ollut kartellissa. Se oli siellä seurakunnassa, se piti semmoisen lailla räppiä ennen koko. Se oli tullut uskoa ja uudesti syntynyt. Ei Jumala muista niitä syntejä enää, mikä on silloin tehty. Eikä niillä ole mitään merkitystä kellekään. Mutta vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Sehän on meidän henki, joka uudesti syntyy, kun ihminen tulee uskoon. Meidän uudesti syntynyt henki, pyhä henki, on meidän hengessä sen jälkeen, kun saat uudesti syntyä. Se on se, mikä on uusi luomus. Siis meidän sieluhan ei oikeastaan ole varsinaisesti uusi luomus, eikä meidän lihakaan ole uusi luomus. Ethän sä silloin, kun tulit uskoon, niin ethän sä totaalisessa ulkonäkö muuttunut. Jos olit joku 60-70-vuotias silloin, niin ethän sä ollut 30-vuotias sen jälkeen, että sä olisit saanut jonkun superbotoksi päälle tai joku kirurgisen toimenpiteen hetkessä, sulla koko lihas olisi uusi luomus. Niin. Vaan se on meidän henki, joka on uusi luomus. Ja sitten sieluhan on sielu, mikä on, että sehän ei koskaan uudesti synny tässä maailmassa. Eikä meidän fyysinen ruumiimme koskaan uudesti synny. Ja sen takia Raamattu puhuukin meidän mielenmuutoksesta. Ja niin kauan kun ollaan tässä maailmassa, niin siinä on taistelu hengen ja lihan välillä. Sen mielestä henki haluaa tehdä, meidän uudesti syntynyt henkemme haluaa tehdä Jumalan tahdon. Ja sitten joka on liha, joka on altis kaikille, mitä on tässä maailmassa, niin se haluaisi vähän pyrkiä enemmän tekemään sitä, mitä on maailmassa. Ja me tarvitaan mielenmuutos, me tarvitaan niin kuin Jumalan hengen voimaa. Mutta meillähän on Jumalan hengen voima tietystikin. Ja semmoiset asiat, jotka uskomattomille ihmisille on ihan mahdottomuus, ne ei pysty tekemään. Sanotaan esimerkiksi anteeksi antamattomuus. Jos jollakin on katkeruus ja anteeksi antamattomuus, niin se voi olla tosi vaikea antaa anteeksi. Ja sitten uskovilla on paljon myös anteeksi antamattomuutta, monilla uskovilla. Mä oon joskus saarnannut paljon tästä ja aina. Siellä aikana, kun mä saarnasin paljon anteeksi antamattomuudesta, ollaan täällä Suomessa, ollaan Meksikossa, ollaan missä maassa tahansa, niin kyllä sanoin, että kyllä niin kuin puolet vähintään tulee eteen ihmisistä, jos on joku seurakunnan kokous, sanoi, että haluatko tehdä parannuksen nyt sun anteeksi antamattomuudesta, tuu tänne eteen, niin kyllä puolet tulee.
reilusti ylikin puolet usein, mitä tulee sinne eteen. Mä muistan silloin aikoinaan Helsingissä, kun me pidettiin kokouksia, meillä oli seurakuntatoiminta ja siellä oli yksi veli, se oli 60-vuotias silloin, 14 vuotta ollut uskossa. Ja sitten mä saarnasin anteeksi antamattomuudesta. Ja sitten kokouksen jälkeen sinne rukousalttarille tämä veli tuli. Ja hän sanoi, että hän ei pysty antamaan hänen vanhemmille anteeksi. Hänen vanhemmat oli hyljännyt hänet, kun hän oli joku 7-8 vuoden vanha. Hän oli hyljännyt hänet, hän oli joutunut hänen tätinsä kasvatettavaksi. Ja ei nähnyt vanhempia sen jälkeen ollenkaan. Ja hän sanoi, että mä en pysty antamaan mun vanhemmille anteeksi. Mä sanoin hänelle, että kyllä sä pystyt. Mä sanoin aina kaikille, jos sanoo, että mä en pysty anteeksi antamaan anteeksi. Mä sanoin, että kyllä sä pystyt. Nimittäin sä et itsessä pysty. Sun liha ei pysty. Eikä sä sielullisesti, jos toimit sielullisesti sun sielussa, sä et pysty. Se anteeksi antamattomuus ei ole varsinaisesti sun lihan alue, vaikka sitä sanotaankin, että se on lihan teko. Vaan se on sun sielun alueella. Meidän sielun alueella, siellä on meidän tunteet, tahto, mieli, aistit, ne on siellä kaikki. Ja se on siellä alueella se anteeksi antamattomuus. Ja itse se ihminen ei pysty. Jos ne olisi hengen alueella se anteeksi antamattomuus, eihän sulla olisi minkäännäköisiä ongelmia antaa anteeksi tai tehdä parannusta mistään muustakaan kuolleista teosta tai synnistä. Koska meidän henki sen jälkeen, kun me ollaan tultu uskoon, se on täydellinen. Raamattu puhuu siitä paljon, että me ollaan täydellisiä Jumala edes, kun me ollaan uskossa. Siis meidät on kerta kaikkiaan, niin kuin meidät on vanhurskautettu ja pyhitetty, kun me ollaan tultu uskoon. Sillä hetkellä 32 vuotta sitten, kun mä tulin uskoon, mut pyhitettiin ja vanhurskautettiin totaalisesti sillä hetkellä. Se tapahtuu sillä sekunnilla ja sä oot täydellinen sen jälkeen. Mut sit jos katsoo omaa itseensä ja vaikka niin kauan kuin sä oot uskossa koko sun elämän ajan, niin eihän niin kuin kukaan ihminen pysty elämään täydellistä elämää. Se on ihan täys mahdottomuus. Siis on yksi ihminen, joka on ollut tässä maan päällä koskaan koko historia, maailman historian aikana, niin kauan kuin ihminen on täällä ollut, joka on pystynyt elämään täydellistä elämää, se on Jeesus. Kukaan ihminen, vaikka hän olisi kuinka hurskas ja vaikka hän kuinka haluaisi toimia ja toimisi Jumalan sanan mukaan, ei pysty elämään täydellisesti. Nyt tähän otetaan mukaan meidän ajatukset, ajatusmaailma kaikki, koska se on mahdottomuus. Kun me ollaan tässä fyysisessä lihassa, meillä on tämä sielu jäljellä. Tai sielu, kun ollaan tässä. Ihminen on henki, sielu ja ruumis. Mutta meidän henki on uudesti syntynyt, ja koska Raamattu puhuu, että me ollaan täydellisiä, meidät on vanhurskautettu, eli astettu oikean suhteeseen Jumalan kanssa. Sillä hetkellä, kun me ollaan tullut uskoon, meidän synnit on puhuttu pois, Jumala ei enää muista meidän syntiä. Ja meidän henkimme on, se on meidän henki, joka on tullut täydelliseksi. Ja mä sanon, että jos se olisi niin kuin meidän hengen alue, se, että me voitaisiin tehdä parannus synneistä ja antaa anteeksi, sehän tapahtuisi, eihän meillä olisi mitään syntiä meidän elämässä. Mutta kun ne on sielun alueella juuri. Mutta sen takia meidän pitää käyttääkin sitä, mikä on meidän hengessä. Eli siellä on se potentiaali ja voimavara. Koska kun ollaan tultu uskoon, niin Jumala asuu meissä, meidän sisällä. Muutenhan sä et voi olla uskossa, jos Jumala ei asu sussa, sä et uudesti syntyä silloin. Se on pyhä henki, joka on mennyt sun henkeen silloin, kun sä oot tullut uskoon. Sun henkessä on uudesti synnytetty ja se on 100% täydellinen sen jälkeen Jumala edessä. Vaikka sun lihas ja vaikka sun sieluiset asiat ja ajatukset olisi minkälaisia, vaikka ne olisi 99% vajavaiset, niin sä oot täydellinen joka tapauksessa Jumala edessä. Mutta tietysti meidän pitää elää Jumalan tahdonmukaista elämää. Niin paljon kuin me pystytään. Ja meidän henki, kun se on uudesti syntynyt. Ja koska koko Jumalan kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki asuu meidän hengessä Pyhän Hengen kautta. Niin henkihän haluaa tehdä täydellisen Jumalan tahdon. Kun mä puhun paljon profetoimisesta ja profetaalisuudesta ja kuinka profetiat ilmenee. Me ollaan pidetty Meksikossa kokonaisia konferensseja ja seminaaria siitä. Ja ollut profetakoulussa opettamassakin 3 kuukautta pari vuotta sitten. Siis kurssissa. Niin mä puhun paljon tässä. Se on meidän henki. Sun henkes kuulee täydellisesti Jumalan. Sun henkes haluaa tehdä täyden ja tekee täydellisesti Jumalan tahdon.
Ja kun sä saat esimerkiksi profetoimisessa näyt, Jumalan äänen kuuleminen, näyt, ilmestykset, ja miten Jumala sulle puhuu, Jumala puhuu sun hengen korville, ei sun fyysisille korville. Jumala näyttää näyt sun hengen silmille, ei sun fyysisille silmille, koska sä et voi fyysisillä silmillä nähdä Jumalan näkyä. Sä et voi fyysisillä korvilla kuulla Jumalan ääntä. En mä puhu profetoimisesta enää. Tässä kenen mennessä tunnin verran, jos mä puhuisin siitä, kuinka Jumala puhuu meille. Mutta se on henki, joka haluaa tehdä Jumalan tahdon. Henki on vanhurskautettu, pyhdätty kokonaan. Ja siellä mä sanon tälle veljelle, että kyllä sä pystyt. Sä et itsessä pysty, mutta sä pystyt Jumalan hengen kautta. Sulla on resurssit pyhässä hengessä antaa anteeksi. Ihan mikä tahansa synti, mikä tahansa asia, mikä ihmisellä on elämässä, että tekee Jumalan tahtoa vastaan. Ja mikä on Jumalan tahto, se on helppo tietää ja löytää Jumalan tahto. Se, mikä on Raamattuun kirjoitettu, siellä on Jumalan täydellinen tahto. Se on kaikki, mitä meidän tarvitsee tietää. Ei meidän tarvitse rukoilla eikä pyytää, että Herra, mikä on sun tahto. Se on Raamattuun kirjoitettu. Tietysti on asioita, joita ei ole kirjoitettu Raamattuun. Kun me lähdetään Meksikoon 19. päivää marraskuuta nyt, niin eihän se Raamatussa lue, että Heikki ja Eeva lähtee Meksikoon 19. päivää marraskuuta 2024, että se on Jumalan tahto. Meidän pitää tietysti pyytää rukoilla, Herra, onko sun tahto? Ja mikä on se päivämäärä, että me lähdetään? Ja Jumala puhuu, antaa sen tunteen meidän sydämellä, antaa sen tunteen meidän hengelle, puhuu meille. Ja sitten kaikki aukenee, kun ollaan Jumalan tahdossa. Jos ei ole Jumalan tahdossa, mikä ne aukenee. Ja voi aueta, mutta se menee pieleen sitten. Joo, sekin on mahdollista. Sielussa on mieli, tahto ja tunteet. Ja luetaan hebrealaiskirjeestä. Mä mainitsinkin jo tästä. Itse asiassa tämä saarna käsittelee mielenuudistusta. Todistaahan sen meille myös pyhä henki, sillä ensin hän sanoo, tämä on se liitto, jonka minä teen heidän kanssaan näiden päivien jälkeen, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sydämensä ja kirjoitan heidän mieleensä ja sitten heidän syntiään ja laittomuksiaan minä en enää muista. Eli tässä niin kuin hebrealaiskirjassa Jumalan sana sanotaan, Jumala ei muista ihmisen syntejä enää sen jälkeen, kun hän antoi elämänsä Jeesukselle. Ja tässä puhutaan uudesta liitosta. Ja se laki, siis sitä ei tarvitse, niin kuin, lakihan on kumottu Jeesuksen kautta. Eihän sun tarvitse niin kuin, katsoa vanhan liiton lakeja ja yrittää toimia sen mukaan. Siis me ei olla pelastettu lain kautta, koska kukaan ei voinut pelastua lain kautta. Kukaan ei voinut tulla vanhurskaaksi lain kautta, ja laki oli mahdoton pitää. Paavalikin mainitsi ja kirjoittaa siitä, että ei kukaan pysty pitämään lakia. Ei hänkä pystynyt pitämään lakia, koska laki oli niin äärimmäisen tiukkaa, että kukaan ihminen ei pysty niihin tuhansiin säädöksiin. Laki toi julki vaan sen. Raamattu sanoo, että laki oli kasvattaja Kristukseen. Laki toi ilmi ja julki sen, kuinka äärettömän korkea Jumalan moraali on. Kukaan ihminen ei pysty täyttämään lain kautta Jumalan moraalia. Ei minkään tekojen kautta pystytä täyttämään Jumalan moraalia. Se on Kristuksen armon kautta. Ja tämän takia Raamatus lukee, Jumala puhui uudesta liitosta. Minä pain lakini heidän sydämensä ja kirjoitan heidän mieleensä. No miten niin kuin laki on meidän sydämessä ja meidän mielessä? Onko se sillä, että Herra, anna mulle nyt siitä ja siitä ja siitä uhrista ja siitä säädöksistä ja siitä astioidenpesusta ja niin poispäin. Anna mulle nyt, muistuta mua siitä, mitä sanoo se laki. Ei se sitä tarkoita. Se tarkoittaa siitä, että se on niinku siellä sisällä, sä tiedät itse, mikä on Jumalan tahto. Siis mä en ollut lukenut, kun mä tulin uskoon, niin ei kuka, harvapa lukenut yhtään Raamattua. En mä ikinä lukenut Raamattua, niin kun tuli uskoon. Ei, mulla ei kukaan selittänyt mitään uudesti syntymistä. Mä puhun niitä uudesti syntymisestä. Kun ollaan kokouksissa ja sit mä pyydän ihmisiä, jotka haluaa antaa elämäsi Jeesukseen, mä voin lyhyesti sanoa, mitä uudesti syntyminen. Et sun henki uudesti syntyy, pyhä henki menee sun henkeen, se on sun henkes uudesti syntyy. En mä sano sitä, että sun sielu se ei synny eikä sun fyysinen ruumi. Mä puhuisin niille, jotka on vähän aikaa ollut mieluummin uskossa. Ei ihmisen tarvitse itse asiassa, kun se tulee uskossa, ei tarvitse tietää yhtään mitään teologiasta. En mä tiedä yhtään mitään. Tiedätkö, mitä mä tiesin teologiasta, ei teologiasta? Tiedätkö, mitä mä tiesin Raamatusta, Jumalan tahdosta ja Jumalasta? Ja miksi mä ylipäätänsä tulin uskoon? Sen takia, kun mä tiesin, että Jumala tekee ihmeitä, merkkejä, parantaa sairaita, ja että armolahjat toimii, kielä puhutaan ja profetoidaan. Jos mä en olisi niistä kuullut koskaan, jos, niin kuin mitä mä pelkäsin, että uskonto on hirveä kuivaa. Siis tämähän ei uskontoa. Mutta ihmiset, jotka ei usko, sanoo, että sä oot siinä uskonnossa.
Eihän mäkään tajunnut, että on hengellisyyttä eikä uskontoa. Mutta en mä ajatellut koskaan, että uskontoa. Tiedätkö, mikä sai mut ekan kerran uskomaan Jumalaa? Mä olin ateisti silloin. 16-19 vuoden välillä. Mun paras kaveri tulee uskoa 19 vuotta. Kestät sä kuunnella, että vielä ties 1000 kerran tai 2000 kerran. Okei. Okay. Joo, mutta kaikki ei ole kuullut. Ehkä Krista ja Eki ole kuullut. Te olettekin ehkä melkein ainoita siitä. Joo, okei, lyhyesti. No mä olin ateisti silloin, mä en usko Jumalaa, mä pilkkasin uskovia, koska mä ajattelin, että uskovat on vähän sekaisin. Ja myös sen takia mua ei kiinnostaa tietysti, koska mä ajattelin, että se on mielettömän kuivaa touhua. Mun paras kaveri, jonka kanssa me oltiin käyty diskosryhmätä ja bailattiin niin poispäin, tuli uskoon, kun oltiin 19-vuotiaita. Hän alkoi todistaa mulle Jeesuksesta. Mä huomasin, että hän ei ollut tullutkaan hulluksi, että hän oli ihan sama vielä, mutta hän rauhoittunut ja viina jäi. Ei ryypänyt enää, ainakaan silloin. Ja sitten sit hän antoi semmoisen kirjan, jos kukaan on koskaan lukenut, Krista on varmaan lukeekin, Catherine Kuhlmannin Uskon ihmeisiin. Joo, se on hyvä kirja. Ja mä etsin yliluonnollista silloin. Mä luin parapsykologiaa ja mä luin UFO-juttuja. Mä uskon jopa. Mä luin Erik von Dänekeen. Se on semmoinen, joka kirjoitti, tanskan kirjailija, joka kirjoitti siitä, että UFOt on perustanut maailman. Mä aloin jopa siihenkin uskoa. Eikö se ole hullua? Kaikkea ei huvita. Niin, joo. Niin okei, mä luin niitä. Mä kiinnosti kaikki yliluonnollista. Parapsykologia erityisesti ja paranormaalit asiat. Mä en ikään sekaantunut niihin, eikä mulla ole mitään demonisia kokemuksia itse ihme. Kyllä. No sit kun mä olin Catherine Kuhlmannin kirja, niin mä ajattelin, että hetkinen, tämä Jumala taitaa elää. Siinä on niitä ihmeitä merkkejä, joita Jumala teki ihmisille, jotka olivat ihan kuolemaisilla. Syöpä annettu kuukausi elinaikaa, alkoholistit, narkomaanit, jotka hetkessä vapautui ja parani, kun heidän puolesta Catherine Kuhlmannin kokouksen sukoutiin. Mä aloin uskoa, että hetkinen, tämä Jumala taitaa olla. Ja sitten Jumala puhui mulle silloin. Siis mä kuulin Jumalan äänen. Mä aina sanoin sitä, mä nyt sanon vieläkin, vaikka se asia ei ole niin, että Jumala puhuu mulle audiosäännön, mutta se asia on niin, että Jumala puhuu mulle audiosäännön. Siis Jumala puhuu mulle audiosäännön, mä kuulin Jumalan aina yhtä lailla, kun sä kuulet mun äänen tällä hetkellä. Mä luulin silloin, että Jumala puhuu audiosäännön, mutta Jumala ei puhunut audiosäännöllä. Mutta jos mä selitän tämän, niin tässä menee aikaa taas. Koska Jumala ei koskaan puhu mitään fyysille korville, vaan mä kuulin Jumalan audiosäännön mun hengen korville, mutta mä en tajunnut sitä silloin. Se oli ihan kuin mä olisin kuullut sen fyysillä korville. Tällä Jumala puhuu meille, kun Jumala puhuu sulle. Ja sitten Jumala kutsui mua silloin, mun meni 14 vuotta, koska ihminen on itsepäinen, ennen kuin mä tulin uskoa, ennen kuin mä uudesti synnyin. Niin, mutta mä puhuin siitä, että ei mulle kukaan selittänyt, kun mä tulin uskoa. Mulla oli kaikki asiat selvät. Mulla oli ihan selvä se, että viinaja. Tai siis selvä oli siinä mielessä, mä tiesin, että uskovat ei ryyppää. Se jäi silloin se itsestä, koska mä tein mieleen. Siis yksinkertaisesti se jäi vaan, mulla ei ole sitä, se meni vaan. Kaikki muutkin sitten, kiroilut sun muut, niin ne ei ihan automaattisesti. Se mun tarvitsee tehdä mitään, mun tarvitsee lukea niistä Raamatussa, että tää on Jumalan tahto. Jumala oli kirjoittanut, silloin kun mä olin tullut uskoon, hänen lakinsa mun sydämeen, mun sieluun, anteeksi, mieleen. No mieli on sielun alueella, mutta sinne, mutta mun mieleen. Siis pannu mun sydämeen ja kirjoittaa se mun mieleen, vaan kirjoittaa mun sydämeen ja pannu se mun mieleen. Ja siitä mä tiesin itsestä automaattisesti. Ja eihän mä alkanut heti lukea Raamattua, koska mä ajattelin, että mun ei tarvi lukea Raamattua. Mä sanoin Eevalle, kun me tultiin uskoa, että tää riittää. Mä oon uskoa. Kato, siis mähän uskoin siihen, että mä menen helvettiin, jos mä uskon. Sä ajattelen. Mä uskoin siihen ja ymmärsin se. Mutta mä ajattelin, että nyt kun mä uskon, että tämä riittää, mä sanoin, että mä en ole missään seurakunnassa käymään. En mä ole missään kokouksia, joka sunnuntai käymään menee kokouksiin. Ja mä aloin lukea jotain Raamattua. Mä ajattelin, että Raamattu on mielettömän kuiva kirja, että mä jaksaisin lukea sitä. Ja sitten menikö se pari viikkoa siitä, kun käy siihen ensimmäisessä kokouksessa. Tai me lähdettiin reissuun itse asiassa silloin Eurooppaan ajaa. Ja sen jälkeen vissiin mentiin vasta kokouksiin. Sitten kun menin ekaan kokoukseen, silloin oli hengentilanne eri vielä kuin tänä päivänä Suomessa. Me oltiin Saalimissa, kulttiin keskussaalimissa ja siellä oli siis hyviä kokouksia silloin. Täytyykään hengellä kokouksia torstai-iltaisin, ne olivat olla hyviä. Siellä rukoutiin aina armolahjien puolesta, siellä toimii armolahjat, siellä rukoutiin sairaiden puolesta. Mun puolesta rukoutiin, että mä saan pyhän hengen kasteen ja mä sain pyhän hengen kasteen siellä. Ja sunnuntaikokouksetkin oli, ne oikein aukeni monta kertaa siellä silloin, siihen aikaan. Niin sillain se tuli. Mä niin Raamattumalla lukee vasta meiksiin kolmisen viikkoa ennen kuin mä otin Raamatun käteen.
siitä on 32 vuotta nyt. Sen jälkeen mä oon lukenut lähes päivittäistä. Mä huomasinkin, että tämä ei olekaan niin kova kirja, mitä mä luulin. Ja mä huomasin, että hetkeen mä ymmärrän tätä. Kun ihminen, joka ei ole uskossa, eihän semmoinen ihminen voi ymmärtää millään Jumalan sanaa. Luetaan kohta Korintolaiskirjasta. Sitä kutsutaan luonnolliseksi ihmiseksi, sielulliseksi ihmiseksi, joka ei ole uskossa. Ja jotta sä ymmärrät Jumalan sanan Raamatun, jotta sä ymmärrät, mitä mä puhun täällä tällä hetkellä, sulla pitää olla pyhä henki sun sisimmässä. Mutta täällä voisi olla joku uskomaton ihminen. Ja jos hän on kutsussa, Jumala kutsuu, niin hän tulee uskoa. Yksi asia, minkä mä haluan mainita tässä kanssa on se. Aina ajatellaan, että jotta ihmisiä tulee uskoa, meidän pitäisi pitää evankeliumin kokousjulistus jotain perusevankeliumia. Se ei pidä paikkaansa, ei ollenkaan. Siis on evankeliumin kokous, jos on, niin eihän mä nyt pidä profeettakoulussa opetusta siellä. Tai hengellisen sodankäynnin opetusta tai jotain muuta, jos on evankeliumin kokous. Mutta hei, mä oon pitänyt niitäkin. Mä oon puhunut profetoista, mä oon joskus aikoina, mä enää puhu. Hengellisen sodankäynnistä ja meillä oli vapautuskonferenssi ja kaiken maailman juttu. Tiedätkö, ihmisiä tuli uskoa, jumalattomia tuli sinne, tuli uskoa. Siis mä oon huomannut sen ihan selvästi, että Suomessa, Meksikossa, mistä tahansa kun ollaan oltu, saa nämä ihan mitä tahansa. Jos siellä on Jumalan hengen voima, niin ihmiset tulee uskoa. Siis se voi olla vaikka kuinka syvä niin sanottu teologinen opetus. Se ihmis ei tarvitse ymmärtää, oliko kaikkea hyvässä, ymmärtää paljon mitään, mitä puhutaan. Se riittää, kun Jumalan henki on siellä ja vaikuttaa, se tulee uskoa. Ihan tosissa. Tämä on harha käsitys, että aina pitäisi julistaa joku, että sun Johannes 3.16 tai pitää joku ihan perusevankeliumin kokousta, ihmiset tulee uskoa, jos pitää olla paikkansa. Siis voidaan pitää vaikka kuinka paljon perusevankeliumin kokousta julistaa Johannes 3 ja 16, eikä kukaan tule uskoa, jos se on hyvin kuiva uskonnollinen tilaus, Jumalan henki ei toimi yhtä, eikä siellä mitään tapahdu. Se on ihan sama, jos voisi mennä paikalliseen pubitaan siihen seurakuntaan, ja se menee ohi korvia toisesta sisään toisesta ulos. Mutta kun Jumalan henki toimii, saarnat mitä tahansa siellä, niin tiedätkö, ihmiset tulee uskoa, koska niille tulee synnin tuntoa. Jumalan sanan kauttahan se synnin tunto tulee, tietysti se on selvä asia. Ja kyllä, kun pyydetään ihmisiä, Meksikossa on tullut paljon tuhansia, kuka tietää, kuinka monta ihmistä uskoo. Tiedätkö, miten ne tulee hyvin uskoa? Siinä, kun ihmeet ja merkit tapahtuu ja sairaat paranee. Siinä me ollaan nähty, että se vaikuttaa, ihmisiä tulee uskoon, kokonaisia perheitä. Niin, se on siis meidän henki, se siis tämä on aivan mahtava asia. Siis sä oot täydellinen Jumala edessä. Me ollaan oltu 32 vuotta uskossa ja sitten Helsingissäkin oli paljon kokouksia aikoinaan. Ja niin me omia pitämiä, sitten me oltiin semmoista kuin Lauttasaaren Saalem aikoinaan kanssa ja siinä tuli hirveästi ihmisiä uskoa kanssa, kävi ihmisiä paljon. Sama kuin Helsingissä oltiin. Ja sitten oli tietyt ihmiset, jotka tuli, ne olivat uskossa kymmeniä vuosia vaikka monet. Ja useasti, minimi kerran kuukaudesta usein tuli sitten tekemään parannusta jostakin siihen aattaraan, että voitko rukoilla mun puolesta kokouksen lopuksi. Ja että onko hän nyt enää uskossa, eikä hän menettänyt pelastusta. Jos sä oot kerran, kun antanut elämäsi Jeesukselle, et sä sitä menetä. On yksi ainoa konsti, millä sä voit menettää pelastuksen, jos ihminen on tullut uskoon. Ja tiedätkö, mitä se on? Se, että sä luovut ihan totaalisti ja kokonaan Jumalasta, ja sitä kutsutaan Raamatussa pyhän hengen pilkaksi. Jeesus sanoi, että se on ainoa anteeksi antamaton synti, mitä ei saa koskaan anteeksi, ei tässä eikä tulevassa ajassa. Siis kyllähän on selvä asia, että kyllähän meidän pitää elää Jumalan tahdon mukaan, koska jos elää niin kuin ihan läpikohtaisin synnis uskova koko aika, mä sanoin, että sä elät niin kuin riskirajalla. En mä voi sanoa eikä määritellä, että missä Jumalan raja menee, että jos mä teen sitä ja tolla, että voisiko pelastus mennä. Ainoa, minkä mä voin sanoa Jumalan sanan pohjalta, on se, että jos ihminen luopuu Jumalasta. Siinä, kun puhutaan hebrealaiskirjassa, tallaan jalkoihin Jumalan pojan veren, Jeesuksen veren ja pilkkaa armon henkeä, siinähän puhutaan pyhän hengen pilkasta. Siis ainoa, että, ja se, että ihminen luopuu uskosta ja pilkkaa pyhän henkeä, se ei koskaan tule vahingossa. Ai niin, mä muistan jo monet, tai ei monet, mutta jotkut ihmiset, että onko mä pilkannut pyhän henkeä? Nyt ei ole pitkä aikaa onneksi enää sattunut vuosia, että siellä on yhdessä vaiheessa sattu, kävi semmoista porukkaa meidän kokouksissa joskus. Mä sanoin, että ei. Sä et ole voinut pilkata pyhän henkeä, se on ihan taas mahdottomuus.
Sä et olisi tässä tilaisuudessa, sä et olisi tässä kokouksessa, sä et olisi täällä, jos sä olisit pilkannut pyhää henkeä. Ei kukaan ihminen, joka pilkkaa pyhää henkeä, sä et varmaan halua mennä mihinkään hengellisen tilaisuuteen enää koskaan. Et sä pysty. Eli jos joku on hengellisessä tilaisuudessa, ei ole voinut pilkata pyhää henkeä. Mä puhun mielenuudistuksesta ja puhutaan luonnon ihminen versus hengellinen ihminen. Ensimmäinen korintolaiskirja, toinen luku 10-16 jake. Sen Jumala on meille ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaiken Jumalan syvyydetkin. Kuka muu tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on. Kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Eli kukaan ei tiedä tosissa, mitä sinussa on, mitä sä ajattelet. Siis kukaan toinen ihminen ei voi tietää, koska nehän on sun sisimmässä, sun ajatuksissa, sun mielessä, sun sielussa. Siellä on sun ajatukset. Eihän kukaan näe eikä pysty lukemaan sitä. Ei kukaan joku mielenlukija sillä, että hän pystyy lukemaan, mitä sä ajattelet. Jeesus muuten pystyi. Jeesus tiesi fariseusta ajatukset. Mutta se pystyy toisen ihmisen mielen lukemaan, vaikka olisi kuinka profetainen, vaikka olisi kuinka voimakas profeta ei voi tulla. Mutta jos vanhan liiton profeetat eivät lukeneet ihmisten ajatuksia. Itse asiassa se menee vähän tuommoinen ajatustelu, kun se menee epidemioniselle puolelle. Mutta hei, kukaan ei tiedä, mitä ihmis oli. Mitä sinus itsessä on, minkälainen sinä itse olet pohjimmiltasi, mitä sinä pohjimmilta ajattelet? Ei kukaan tiedä muuta kuin sinun oma henkesi, paitsi tietysti Jumala. Jumalahan tietää meidän ajatukset. Ja kaikkihan on kaikki tietävä, kaikki on läsnä oleva, tietää kaikki. Mutta sitten sinulla että kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Oho. Ja sitten meidän pitäisi tuntea Jumala kuitenkin. Raamatun sanan mukaan, kun me ollaan tultu uskoon, niin mehän tunnetaan Jumala. Ja sitten sanoo, että kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumala on, paitsi Jumalan henki. Siis eihän me tyhjentävästi voida tietää kaikkea Jumalasta. Eihän Jumala ole sanassa ilmoittanut ihan kaikkea mahdollista. Siis Jumala on ilmoittanut sanassa ne, mikä meidän pitää tietää niin kauan kuin me ollaan tässä maailmassa. Siis me ollaan jo täydellinen. Sun ei tarvitse odottaa sitä, että sä menet taivaaseen ja sä oot täydellinen. Mutta sitten kun me mennään taivaaseen, me tiedetään täydellisesti, mutta tässä ajassa me ei tiedetä vielä täydellisesti. Kaikki, mitä meidän pitää koskaan tietää tässä ajassa, on Jumala sanassa. Niin mitä mä tarkoitin sille, että sä et tiedä kaikkea Jumalasta, vaikka sun on Jumala henki. Jumala henki on sinun, sun kaikki potentiaali sun sisässä. Siis kunhan sä haluat parantua, jos sä oot sairas, se potentiaalihan on sun sisässä. Eihän se tarvitse tulla ulkoa jostain. Se on sun sisässä, sun hengessä, se on pyhässä hengessä. Pyhä henkeä se on, joka parantaa. Mä voin rukoa tänään sairaiden puolesta. Se on Jumalan henki, joka sinut parantaa. Se menee sun sairaaseen kohtaan ja parantaa. Ja se tapahtuu Jeesuksen nimessä. Niin. Eihän me tiedetä esimerkiksi, koska ihan tarkalleen on Jeesuksen toinen tulemus. Sitä mä tarkoitin, kun mä sanoin, että Jumala ei ole kaikkea ilmoittaa sanassa, mutta sehän kaikki jokaiselle meidän elämän osa-alueelle, mitä me koskaan tarvitaan tietää, kaikki on Jumalan sanassa. Mutta sä et tiedä ihan tarkalleen, minä päivänä Herra tulee. Jeesus sanoi, että edes hän, ei taivaan enkelit eikä edes poika tiedä hänen toista tulemistaan. Nythän Jeesus tietysti, kun on siellä koroitettu isän oikealle puolelle, mutta kun Jeesus oli ihmisenä täällä, hän ei edes tiennyt tarkalleen hänen toista tulemista. Eli meidän kannata ihan liian tarkkaan arvotella Jeesuksen toista tulemista, jos hän itsekään sitä silloin tiennyt, ja me ollaan vielä vaan päällä eikä siellä paratiisissa. En mä muuten tiedä ihmistä, jotka on ollut niiden henget, jotka on kuollut Kristuksessa, kun on paratiisissa odottamassa ylöstempausta. En mä tiedä, tietääkö sekään tarkalleen Jeesuksen toista tulemista. Mutta niin Jeesus sanoi, että sitä hetkeä ei tiedä kukaan. Siis näitähän on kautta aikojen tullut meidänkin uskossa ollut aikana. Nyt mennä pitkään aikaan kyllä kuulu ihan niin kuin uskovien keskuudesta profetiot Jeesuksen toisesta tulemista. Hän tulee sinne ja sinä vuonna. Nämä on monta kertaa, on mennyt ajat sitten ohjanaan vuodet. Niitä on ihan tarkkoja kuukausia ennustettu ja kaikkea, mikä on pitänyt paikkansa. Mutta kun Jeesus sanoi tälleen, tällä Jeesus ei tarkoittaa sitä, että sun pitää olla ihan umpisoke, että sä et yhtään tiedä, koska Jeesus voisi tulla, että myöskö vielä 1,2-3,000 vuotta. Siis kreikakin alku teksti sanoi, että sitä päivää. Eli tämä tarkoittaa toisin sanoen sitä, että sä et voi tietää tarkalleen, koska on Jeesuksen toinen tulemus, siis kun tapahtuu ylöstempaus. Mutta sä voit aikain merkeistä nähdä, kun se alkaa olla lähellä. Ja sä itse puhui siitä, kun viikonloppu puhkeaa, kuka tiedätte, että se aika on lähellä.
Siis Jeesus antoi merkkejä, Raamatussa annetaan merkkejä siitä, koska voisi olla hänen toinen tulemuksensa. Ja siis ihan, mä oon kuullut eskatologisia saarnokas ihan viime aikoinakin, että ollaan. Ja sanotaan tällä hetkellä, että itse asiassa mikään ei enää puutu. Kaikki on ihan valmista, ei puutu oikeastaan mitään, ettei Jeesus voisi tulla ihan koska tahansa. Silloin 2000 vuotta sitten ja sanotaan, että 100 vuotta sitten, 20-30 vuotta sittenkin puuttuvia asioita. Nyt alkaa olemaan kaikki täytetty, Jeesus voi tulla ihan koska tahansa. Jos me katsotaan tätä maailmanmenoa, mitä tämä on ihan sekaista, sairasta. Tai ihan sairasta tänä päivänä, ihan pimeäksi meni, ihan sairaaksi. Niin ei me kaukana voida enää olla. Teknologiakin jopa mahdollistaa se. Luetaan eteenpäin. Mutta me emme ole saaneet, kuuntele. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan se henge, joka on Jumalasta, jota tietäisimme, mitä Jumala meille lahjoittanut. Maailman hengellä tarkoittaa sitä, kun ihminen ei ole uskossa. Se on maailman henki. Vaan meillä on Jumalan henki. Ja sitten tässä sanotaan, että ei kukaan tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Mutta meillä on Jumalan henki. Ja Jumalan henki, joka on meidän sisimmässä ja meissä, hän tietää, mitä Jumalassa on. Ja sen kautta sinä tiedät, kun olet uskossa, mitä Jumalassa on. Ihminen, joka ei ole uskossa, tiedä, mitä Jumalassa on. Eihän mä tiedä mitään. Siksi mä en lukenut koskaan Raamattua, kun mä en olisi ymmärtänyt siitä mitään. Kun mä tulin uskoon, se alkoi avautumaan mulle. Raamattu on mahtava kirja siinä mielessä. Se ei ole niin kuin joku iltista, se ei ole niin kuin joku hesari, että sä luet sen nyt ja se on vanha jo seuraavana päivänä. Tai sitten, että sä luet ja se on se teksti vaan ja vähän tiedettä ja tekstiä ja kirjallisuutta ja niin poispäin. Siis sehän elää, se on mahtava. Yritäpähän lukea joku vasemmistolaisen hesarin artikkeli tai koko media, sekulaarimedia tänä päivänä on niin vasemmistolaista ja vihervasemmistolaista, kun vaan jo voi joku ylipäätänsä olla. Se on harva, kun on enää kunnon konservatiivinen media. Jos mä katson Yhdysvaltojen presidentin vaaleja, luuleks, että aina Ylellä, kun tuli, mä katson 8:30 uutisia, juu. Mutta mä katson paljon muitakin, mutta mä katson 8:30 uutissa, aina kun siellä puhuttiin, kun oli presidentin vasta, Yhdysvaltojen presidentin vasta, tai sitten kun on Israelia, niin mulla vaihtuu kanava ihan välittömästi, kun mä tiedän, että se on täyttä pötäskää, mitä sieltä tulee. Mä en usko yhtään mitään, mitä ne sanoo. Nyt on muuten kiva katsoa tämän jälkeen, tämän tuloksen jälkeen, me politiikkaa puhutaan. Nyt mä tykkään katsoa, mä katson 2 iltaa peräkkäin Ylenkin uutista Yhdysvalloista. Joo, niin nyt mä viitsin katsoa niitä, mutta tiedätkö, se on sama, ja ne on kauheat CNN, BBC, CNN, amerikkalaiset mediat, ne on ihan kauheita, täysin vasemmistolaiseksi mennyt. Okei, mut juttu on sillain, että silloin, niin, Raamattua kun sä luet, Jumalan sana Raamattua lukee. Sulla voi olla kohta Raamatus, vaikka tää on niin tuttu teksti, että mä periaatteessa voisin ulkoa sanoa, että ilman katsomatta tähän. Ja sitten jos mä luulen, jos mä ajattelen, että mä osaan se ulkoa. Mä luken niin 1000 kertaa tätä teksti. Mä ajattelen, että okei, mä osaan se ulkoa. Ei mun tarvi sitä laittaa ylös tuohon. Eikä mun tarvi lukea jostain iPadistäkin. Siinä on yksi nykyteknologia saavutus kanssa. Ei ole enää paperista Raamattua, vaan onko kellään täällä paperi? Ai hyvä, kiitos herralle. Joo. Mä en ole muuten lukenut itse, mä edes muista, koska vaan lukee paperissa Raamattua viiksi. Ei, mutta se on hyvä, tuo on paljon parempi. Se on ihan totta. Tiedätkö, että nuoret lukee paljon kirjaa nykyään. Meidän poikakin, se on 30, ja se ei halua lukea ollenkaan täältä kirjaa. Ja mä oon itse lukenut täältä. Ja sit se ei halua ollenkaan lukea, sanoo, että se on paljon, siis se ei ole hyväksi lukea tästä. Ihan totta. Sama tekstiä se on, mutta sanoo, että se ei halua mitään muuta lukea kuin kirjaa. Nuorethan, sehän on paljon kirjon oikeiden paperisten kirjoiden, oikein todellisten kirjojen suosio kasvaa nuorten parissa. Kun ajateltiin, kun tuli nämä padit ja phoneit sun muut tuli, ajateltiin, että juhuit kirjat hävinne kuolleen sukupuutta. Nyt myyntihän nousee vuosi vuodelta yhä enemmän, vaan nykyään. Ihmiset on saanut takaisin. Sama on, kun ajateltiin, että kohta ei ole kelloja enää ollenkaan eikä näin. Päinvastoin nuorethan on alkanut käyttää enemmän kelloa koskaan aikaisemmin nykyään. Eikö se ole mielenkiintoista? Joo. Niin, kun mä olin tullut uskoon ja kun mä aloin lukea Raamattua, niin sitä se alkoi avautua. Ja tää luo kohtaa, että sä oot lukenut 1000 kertaa. Yhtäkkiä mä kutsun sitä, se on reema, sitä sanotaan reema, ilmestystiedoksi. Eli sä saat yhtäkkiä ilmestyksen, sä oot lukenut jonkun Raamatun kohdan, joku jae sieltä, sä saat ilmestyksen siitä hetkeen, mä en koskaan tajunnut tätä aikaisemmin. Se aukenee ja se alkaa elämään siihen. Jumala sanoo, elävä voimainen, väkevämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka.
Niin kuin mä sanoin, että mä luulen. Mä oon joskus tehnyt sitä, että mä luulen, että mun ei tarvitse katsoa tätä, että mä luulen. Mä sanon, kun mä luken 1000 kertaa tämän, niin kyllä mä voin sanoa teille ulkoa, ei mun tarvitse katsoa. Sitten kun mä luulen niin ja mä yritän, niin ei se onnistukaan. Sitten mä oon pakko, että mä saan hetkeä, mä en muistakaan sitä. En mä tiedä, joskus tuntuu, että se tulee herrasta ihan kun luulee tästä liikaa. Jotta tietäisimme, mitä Jumala meille lahjoittanut. Siitä me myös puhumme. Emme inhimillisen viisauden opettamin sano, vaan hengen opettamin selittäen hengelliset asiat hengellisesti. Sielullinen ihminen, jota vastaan sitä, mikä on Jumalan hengestä, sillä se on hänelle hullutusta, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska sitä on tutkittava hengellisesti. Tämä on just se ihminen, joka ei ole uskossa. Hän ei voi ymmärtää Jumalan asioita. Hän ei voi ymmärtää Jumalan sanaa. Mutta sitten toinen asia on se, että kun ihminen on kutsus, Jumala voi. Uskomaton ihminen, siis Jumalan sanan kauttahan Jumala vaan kutsuu ihmisen. Jumalan sanan kautta ihminen voi tulla uskoa ja uudesti syntyä. Mutta ei hänen tarvitse tietää siitä mitään. Mutta Jumalan sana on se, niin kuin tuossa äsken kun siteerasi tuota Raamatun kohtaa, terveempi kuin mikään kaksiteräinen miekka, se tunkee lävitse, erottaa hengen, sielun, luut ja ytimen sydänten ajatusten, aivoitusten tuomitsija. Eli Jumalan sanassa on nimenomaan se voima. Mutta vain uskova ihminen, jolla on Jumalan henki, joka on uudesti syntynyt, vain hän voi ymmärtää hengellistä asiat. Vain hän, kun lukee Raamattua, Jumalan sana voi avautua hänelle. Jos täällä on joku jumalaton ihminen, mä saarnaan, että se ei ymmärrä kaikkia, mitä mä sanon. Mutta se voi ymmärtää osan ja sitä voi kiinnostaa. Se on hullutus. Niin kuin mä sanoin, että mä ajattelin, että uskovat on kaheleita hulluja. Niillä ei ole kaikki kohdalla. Sitä pitää tutkia hengellisesti näitä hengellisiä asioita. Hengellinen ihminen sitä vastin tutkii kaiken, mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkimaan, niin kuin tuossa luki jo tuossa alussa, se, että kukaan ei tiedä, mitä ihmis on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on, plus Jumala tietysti. Sillä kukaan on tullut tuntemaan Herran mieli niin, että voisi neuvoa häntä, mutta meillä on Kristuksen mieli. Siis tämä on ihan mahtavaa tekstiä. Kun sä oot usko, sulla on Kristuksen mieli. No nyt siis tämä puhehan on oikeastaan mielenuudistuksesta. Miten meidän mieli voi uudistua? Siis mielenuudistuksella tarkoittaa sitä, että se mukautuu yhä enemmän Jumalan tahdon ja Jumalan sanan mukaan. Ja meidän mieli voi uudistua ainoastaan lukemalla, tutkimalla Jumalan sanaa. Olemalla Herran kanssa. Rukouksessa tietysti, mutta ennen kaikkea meidän mielemme uudistuu tutkimalla Jumalan sanaa. Ja mielenuudistus tarkoittaa sitä, että sä elät ja toimit Jumalan tahdon mukaan. Ja sitten, Jumalan tahtohan, että kaikki tulisi pelastumaan, eikö ole? Siis Jumala ei haluaisi jättää ketään ulkopuolelle, Jumala ei halua, että kukaan menisi kadotukseen. Raamattu sanoi silloin, että Jumalan tahto, että kaikki tulisi tuntemaan totuuden, kaikki pelastuisi. Mutta mehän tiedetään hyvin se, että kaikki eivät pelastu. Siis se on vaan itse asiassa pieni osa, murto-osa kaikista ihmistä, jotka pelastuu. Mutta Jumalan tahto on pelastaa kaikki. Ja Jumalan tahtohan parantaa kaikki. Tämä on Raamattusta ihan selvä asia. Siis ei ole yhtä ainoata ihmistä sellaista, että Jumala halusi parantaa. Mutta mainittakoon kuitenkin tästä, kaikki eivät parane. Niihin lukemattomia syyt, miksi joku ei parane. Ennen kuin siitä, että sairaat paranevat. Joskus voi pitää saada siitä, että miksi kaikki sairaat eivät parane. Mutta niihin lukemattomia syitä. Mä uskon, että monet niistä syistä, siis ne, jotka eivät parane, niin siis mä uskon, että vähintään puolet tai valtaosa tai vaikka kuinka moni parannisi, jos hän ymmärtäisi täydellisesti Jumalan tahdon. Yksi on se, että joku luulee, että ei Jumalan tahto parantaa, mutta joka on ihan tätä hölynpölyä ja saatanan valhe. Jumalan tahto parantaa kaikki, koska Jeesushan teki täydellisesti Jumalan tahdon koko aika. Jeesus teki täydellisesti. Kerro yhtä ainoat sairasta Raamatussa, joka tuli Jeesuksen tyköön. Jeesus sanoi, että mä en paranna sinua. Ei ole yhtä ainoata. Jeesus parasi kaikki. Raamatussa hän parasi kaikki, jotka tulivat hänen tykönsä. Ja kaikki sairaat hän paransi. Hän ajoi henget ulos sanalla ja kaikki sairaat hän paransi. Ja kaikki, jotka koskivat hänen viitan liepeensä, tulivat terveeksi. No nythän tästä tuleekin hyvä juttu vasta. Siinä mielessä, että tiedätkö mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikki eivät, jotka olivat Jeesuksen ympärillä, eivät parantuneet myöskään. Minkä takia ne ei parantunut? Huomio. Kaikki, jotka koskivat hänen viitansa lievettä, paranivat. Eihän kaikki mennyt koskettamaan Jeesuksen viitan lievettä.
Ja onhan ihmisiä, jotka eivät. Yksi suuri syy siihen, miksi joku ei parane, on se myös, että kaikki eivät halua parantua. On mulla sattunut kuule eteen semmoisia ihmisiä, että hän pyytää rukousta jostain muusta, vaikka on sairastaa pyörätuolissa. Eikä se parantuminen ole ollenkaan missään nimessä etusijalla. Siis jotkuthan ihmiset hyötyy siitä, siis tarkoittaa taloudellisesti, siitä, että he ovat sairaita. Eli kaikki eivät halua parantua. Mutta joka haluaa parantua, Jumala tahtoo parantua. Jeesus kysyi, tahdotko sinä tulla terveeksi? Siellä löytyy Jeesus, meidän se pedestalamikolla kysyi, tahdotko sinä tulla terveeksi? Ja tämän, vaikka hän ei sano suoraan, että tahdo, hän sanoi, että joo, mutta totta kai sen takia hän olisi, ja totta kai Jeesus tiesi, että hän haluaa tulla terveeksi. Eihän olisi ollut muuten petästä lammikkoa, lähes ei ollut mitään järkeä, koska se oli lammikko, jossa parani. Mutta hän ei päässyt sinne, kun ei pysty kävelemään, kukaan ei vienyt häntä sinne, ja Jeesus sanoi, että vuoteesi käy. Okei, epäusko on tietysti suurimpia syitä. Jeesus kysyi koko aika, uskotko sinä, että minä voin se tehdä? Tahdotko sinä, että ihmisen oma tahto, Jumalan tahto parantaa ihmisen oma tahto. Sitten jotkut ajattelee, että Jumala haluaa parantaa mua, että hän parantaa jonkun muun, mutta ei pidä paikkaansa. Ne on ihan avaimet parantumiseen, kun sä ymmärrät ne, niin paljon helpompi parantua. Jos evankeliumi on peitossa, peito on niissä, jotka joutuvat kadotukseen, niissä epäuskoisissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on sokaista niin, ettei heillä loista se valo, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen, joka on Jumalan kuva. Siis tässä on syy, miksi ihmisten on vaikea tulla uskoon. Saatana yrittää pitää jokaisen ihmisen itsellään niin, että hän ei tulisi uskoon eikä antaisi elämänsä Jeesukselle. Niin kuin minutkin. Siis mä en ollut ikinä käynyt seurakunnassa. Tiedätkö, miksi mä en mennyt seurakuntaan silloin? Kuitenkin, kun mä olin alkanut uskoa jo Jumalaa, ja mä kuulin, että Jumalan voima toimii. Se voi olla muuten, että se oli se este, miksi mä uskaltaan mennä seurakuntaan, koska mä ymmärsin, että Jumalan voima toimii. Silloin ainakin toimii, että Jumalan voima toimii, siellä kun mennään hengelliseen tilaisuuteen. Sen takia, koska mä pelkästään tuun uskoon. Siksi mä en uskaltautua. Ihan totta. Ja minkä takia mä pelkäsin, että mä tuun uskoon? Sen takia, että koska mä ajattelin, että tämä on kauhean tämmöinen elämä. Siis mä oon näin nuori vielä ja eikö mä voi mennä kapakkaan enää? Eikö mä voi jatkaa rällästämässä? Eikö mä voi sählätä ja bailata oikein kunnolla? Silloin kun mä oon 19-vuotiaan, kun Jumala puhui mulle, mä olin kutsussa ja mä aloin uskoa Jumalaa, niin mä päätin itse, että kyllä mä ihan varmaan haluan tulla uskoon, että mä en halua mennä helvettiin. Kyllä mä haluan mennä taivaassa. Mä tuun uskoon, että mä ajattelin, että sit kun mä eläkkeellä kiikustuin, olisiko mä enää jaksa bailata, että mä en jaksa mennä kapokoihin, että sit mä tuun uskoon. Siinä mä sit mä voin olla niin kuin siellä, kun mä en voi missään muualla olla enää kuin kotona. Sitten kun mä tulin uskoon, ei se ollut niin kuivaa, mitä mä ajattelin. Eikä se ollut yhtään kuivaa. Mun mielestä hetkinen, tämähän vasta elämä onkin. Saanko mä jatkaa vielä vai? En mä tiedä, mä oon sanonut aika paljon ainakin. Joo, okei. Okay. Kyllä tässä ainakin helluntairajat on ylitetty pikkuhiljaa. Eikö se ole se 40 minuuttia, maksimi 45 minuuttia? Mutta todellisessa saarna, jos tästä puhuu vielä 5 minuuttia, sen pitää olla ihan äärettömän mielenkiintoista. Tiedätkö minkä takia? Sen takia, koska ihminen niin kuin sellainen keskittymiskyky, että se pystyy keskittymään kunnolla johonkin, se menee noin 40 minuutin raja suurin piirtein. Sitten se alkaa vähän herpaantua keskittyminen. Siksi koulussa on välitunnit. Okei, niin mä haluan, tämänkin sä oot kuullut. Sä kuulit viikko siitä, joku pari viikkoa sitten. Mutta hei, tämä on niin kiva juttu ja tämä on niin kiva todistus. Sä voit korjata nyt, että mä saan nuhtelua sitten sen jälkeen. Mä olin ollut vuoden suurin piirtein uskossa. Ja mulla oli semmoinen uni, siis mä olin uskossa. Niin kuin. Ja uni. Eeva korjaa aina mua, että hei, että sulta jäi nyt sanomatta. Sä sanoit uni, mutta ehkä ne unohti. Ehkä ne ajatteli, että mä olin todella ollut bailaamassa. Mulla oli siinä unessa kuitenkin semmoinen uni, että mä olin yhden vanhan kaverin kanssa, jonka kanssa me käytiin bailaamassa ja ryyppäämässä paljon. Sitten mä olin ryyppäämässä, mä olin ollut hänen kanssaan bailaamassa ja ryyppäämässä edes ja iltaan, ja mulla oli krapula niin kuin tapa on. Silloin kun sä oot unessa, jo hyvä, että painot itse. Ja sitten mä olin uskossa jo kuitenkin. Mä olin niin kuin tullut uskoon, että nämä on kivoja nämä koirat. Mä tykkään tuota, tämä on ihanaa, siis harvoin koiria kokouksissa. On meillä Meksikossa ollut ovensuus koira, se on ihan kiltisti sieltä olla. Mä en tiedä, että täälläkin, että voi häiritse yhtään, päinvastoin. Mä haluan sen videolle. Se saa olla ja voi tulla rukoilemaan teidän puolesta. Okei, okay. Ei ole ainakaan epäuskoa.
Okei. Okay. Hei, mä heräsin ja mä olin niin kuin hänen tykkönä yhtäkkiä, tämän mun kaverin tykkönä, mulla vähän siihen krapulla niin kuin on. Ja sitten tämä kaveri, kun hän ei ollut uskossa, että mä olin uskossa. Mä olin uudesti syntynyt ja mä olin jotenkin vähän erehtynyt siinä sitten bailaa hänen kanssaan. Ja sitten hän aamulla sanoi mulle, kun herättiin, hän sanoi mulle sillä, että Hessu, niin ne kutsuu mua, ennen kutsu. Hessu, eikö ollut kiva olla kerrankin vapaa? Tämä on ihan sama, mitä mä ajattelin silloin, kun mä en ollut uskossa. Että uskovat on niin sidottu, että ne ei voi tehdä mitään. Se oli suurin syy, miksi mä haluan tulla uskoon mulle. Ja sitten ihminen, joka ei ole uskossa, joka on Jumalat niin kuin minä, mä ajattelin, että mä oon vapaa, mä voin tehdä ihan mitä tahansa, saada vaikka kuinka paljon. Sanoin, että Hessu, eikö ollut kiva olla kerrankin vapaa, kun hän tiesi, että mä olin uskossa, ajattelin, että mä oon niin sidottu kahlattu, että mä en voi tehdä enää mitään sitä, mitä aikaisemmin tehtiin. Ajattelin, että hetkeä mä pääsin vähän irrotteen, että kato, Hessukin pääsi olla vähän vapaa, että eikö ollut kiva kerran vapaa. Jumalan henki tuli, kuulit oikein, krapulassa ja siinä bailoksen jälkeen. Jumalan henki tuli mun ylle yhtäkkiä, ja mä sain sanat Jumalan hengessä, pyhä henki antoi ne, jonka, mä sanoin hänelle, Jarmo, jonka poika tekee vapaaksi, se on todesti vapaa. Ja näinhän se on muuten. Ihminen, joka ei ole uskossa, vaikka luulee, että olisi vapaa, vaikka voisi tehdä mukaamassa mitä tahansa, on täysin satana siteessä ja pimeiden vallassa ja valtaa tämän maailman ilmavallan hallitsijan hengen mukaan. Mutta ihminen, joka on vapaa, ei kun joka on Kristus, hän on vapaa, jonka poika tekee vapaaksi, hän on todesti vapaa. Semmoinen ihminen, joka ei ole uskossa, saatana on laittanut peitteen, niin kuin tässä sanotaan korintolaiskirjassa, saatana on laittanut peitteen, se on siellä mielialue, niin kuin tässä sanotaan. Millä se voidaan niin kuin se peite ottaa pois sieltä? Sehän katoaa Kristuksessa, niin kuin Raamattu sanoo, että millä se voidaan ottaa pois? Selittämällä ja puhumalla, niinkö? Niin, selittämällä, puhumalla. Jumalan sanan kautta ja Jumalan hengen voimalla. Ja mulla meni sen kautta, kun mä kuulin, että Jumala on yliluonnon Jumala. Sen kautta mä aloin uskoa. Ihmeet, merkit, tunnustelut, sairaan parantumiset, profetoiminen, kielen puhuminen. Mä uskon niihin kaikkiin, vaikka mä olin uskossa. Ne oli ensimmäistä asiaa, että mä halusin sitten mennä rukoiltavaksi. Pyhän hengen kaaste tietysti, ja sitten sen jälkeen profetoimisella tiedonsaannet ja niin poispäin. Ja sitten kun mulla oli, paniikkihäiriöitä, vähän niin kuin sivulyöntejä tai välilyöntejä sydämessä joskus, ja tuommoisia stressin kautta tietysti, minkäs mukaan. Mä menin rukoiltavaksi heti, kun mä olin tullut uskoon. Mä menin rukoiltavaksi aina. Niin kauan kun lähti, eihän mun monta kertaa tarvinnut mennä, niin lähti. Paniikkihäiriöt lähti, rytmiät lähti, mulla paransi. Mä uskoin, että Jumala parantaa. Ei mun tarvi mitään muuta. Mä uskoin ja se tapahtui.